Osaan kanssa yhteistyö toimii äärettömän hyvin ja syy siihen, miksi se on niin hyvä ja ainutlaatuista, johtuu oikeastaan siitä, että Osa on ketterä toimija, jota me työnantajat ja autoala tarvitsee tänä päivänä. Tästä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka me Autobonin kanssa järjestetään nyt merkkikoulutusta mekaanikoille, jotka tulevat valmistumaan sitten PSA-merkkimekaanikoiksi. Tämä on erittäin tärkeä sen vuoksi, että me saadaan autoalalle uusia tekijöitä, uusia osaajia, jotta me voimme työnantajana taas palvella tulevia asiakkaitamme ammattitaitoisesti.